Tienestä sitä voi sanoa sen verran, että se on vähän semmoista epäsäännöllistä. Joskus voi olla paremmin ja joskus huonommin. Tienaan normaalisti yleisin noin yli 10 tonnia. Se on semmoinen mun perus kuukausi. Ei sitä haittaa, jos enemmänkin tulee, mutta se taso mikä nyt on, niin sitä jos pystyy ylläpitämään, niin mä oon erittäin tyytyväinen. Tänään on Kartsan SM-kistä, joten eiköhän mennä. Ja ostin muuten by the way elämäni ekon auton. Tuo supatoni kun oli, niin vähän alle 10 tonni tuli siitä 19 päivästä. Että aika hyvin. En mä ikinä tehnyt rahaa, mutta mulla ei ollut onneksi ongelmaa, koska mä sain rahaa muualta. Some on mulle tosi toissijainen tulonlähde. Se ei ole se, millä elätän itseni. Mä en tienaa itse mun omalla somella. Ihmiset luulee, että vastamedialla saa rahaa. Mä en tiedä, miten muut tekee rahaa, mutta me ei olla saatu. Me ollaan tehty tappiolla jo jonkun vuosia ajan. Jos ollaan oltu vaikka juopottelemassa ja sitten on ollut se boksi vaikka, niin se on semmoista 100–300 € ehkä päivä. Ja kyllä sitä helposti saa, jos siinä joku 2000 ihmistä katsoo ja sitten jotkut laittaa vaikka euron. Niin jos 100 ihmistä laittaa euron, niin sehän on jo paljon. Meidän lähetyksessä on eri nimissä huumoristisia tai keräyksiä, että vaikka meillä on nyt kehätyttökeräys, se oli semmoinen huumoristinen juttu. Paitsi leveli. Kiitos, me ei voida sanoa, että kuka lahjoitti. Yritetään saada katsojia lahjoittamaan rahaa. Että välillä me haukutaan niitä, että ne lahjoittaisi rahaa. Välillä me sanotaan, että meillä on vaikka tällainen hanke, voitte vähän lahjoittaa rahaa. Pystyy edes kattaa osan siitä kulusta, mutta ei se kyllä ole tarpeeksi paljon. Niin alkoholi on yleensä menneen nämä rahuulit sitten. Kiitos senteistä. 37 senttiä tuli. On niin liveissä sanonut tälle, että hei, että pitäisikö hakea vaikka viinaa, että voin liveittää ja tehdään vaikka valkovenäläisiä ja näin. Niin joku varttitunti saattaa mennä se, kun kassa on niin valmis. Mä teen asioista, jotka ärsyttää mua. Musta tuntuu, että brändit haluaa ehkä tosi semmoisen turvallisen ja tosi semmoisen keskitien ihmisen edustavan heidän tuotteitaan tai palveluitaan. Mä en myöskään ole valmis vähentämään tai pienentämään tai lopettamaan sitä, mitä mä teen. Musta tuntuu, että mä en olisi aito siinä vaiheessa. Harrastuksesta se lähti, mutta sitten harrastuksesta muuttui vähän niin kuin elämäntavaksi, kun tää on vaan niin siistiä hommaa ja sitten ajan myötä tää on ollut nyt jo muutaman vuoden varmaan ihan ammattikin. Vaikka tää on extreme-laji tälleen, niin tyhmää ei kannata olla. Kuvaa mun elämää siinä samalla, kun on noita hyppyjä ja muita. Ja siinä mä haluan kannustaa ihmisiä justiin kokeilemaan uusia asioita, olemaan rohkeita. Niin, no joo, koen, että on yksinäinen tällä hetkellä. Ja sitten sitä ajattelin sille, että pitäisikö ruveta liveettää sinne, että sieltä pystyy ihmiset ottamaan yhteyttä. Ja niin siellä on sitä porukkaa, niin siinä 5 tuntia saattaa mennä ihan hujauksessa. Siis mä vaan tykkään porista ihmisten kanssa ja mä oon koukussa siihen liveen. Mä markkinoin mun aikuisviihdesisältöä. Mullahan on mun TikTokissa, Instagramissa ihan mun omaa arkielämää. Sitten on myös markkinointivideoita ja matskuja, missä mä markkinoin suoraan sit tai niin suoraan kuin pystyy. OF ja tollasta. Jos joku kategoria pitäisi valita, niin mä sanoisin, että aika lailla rasismi, koska se näkyy niin laajasti melkein joka ikisessä asiassa. Tulee huudahduksia vaikka, että joku huutaa ja kutsuu neekeriksi. Jos mä jaan vaikka sen kokemuksen, että mä olin tänään mun kavereitten kanssa ulkona, niin koska siihen kuuluu se rasistinen kokemus, niin sit mä taas puhun rasismista. Sanotaan, mulla vaikka katsojina tosi vaikka rasistisia tai tosi äärioikeistolaista. Jos haluat vaikuttaa niihinkin hyvällä tavalla, sun pitää eikä saada niiden huomioon, sun pitää saada eikä ne seuraamaan sua. Sanot niitä asioita, mitä ne haluaa kuulla. Sitten sä voit pikkuhiljaa tuputtaa pikkasen sun omia ajatuksia siihen päälle. Jos ne seuraa sua, ne kuuntelee sua, niin sitten ne kuuntelee myös paremmin sun muitakin ehdotuksia. No suurin motiivi mun tekemiselle on ehkä se, että silloin kun mä oon ollut nuori ja seurannut lehtiä ja mediaa ja kuvastoa semmosesta ideaalista ulkonäöstä, niin ei ole kauheasti näkynyt silloin pluskokoisia naisia. Jos silloin kun mä olin vaikka teini-ikäinen, niin olisi ollut joku, joka olisi tehnyt samanlaista sisältöä, jota mä olisin nähnyt kuin mitä mä nyt itse teen, niin se olisi voinut tehdä mulle tosi hyvää. Mulla olisi voinut tulla siitä ihan erilainen kehonkuva ja se ajatus omasta kehosta ja jotenkin semmoisesta itsetunnosta ja muusta. Varmasti pystyisi tienaamaan täällä vielä paljon enemmän, mitä nyt tienaa, jos just lähtisi noihin kaikkiin yhteistyöihin ja muihin mukaan, mitä tulee. Yhteistyöt, jos niitä tehdään, niin se on joko rahakorvaus tai sitten sä saat tuotteita ja sä mainostat niitä. Mua lähestyy
ihan kaikennäköiset tahot yhteistyössä. Tosi paljon totta kai niin kuin seksiilelukaupat, mutta sitten on ihan vaatebrändejä, make-brändejä. Aika paljon tulee vaatebrändiltä tai vaatekaupoilta, pikaruokaravintoloita, kaikki proteiinijuttuja. Mulla on yksi energiajuomasponsori. Sitten on näitä vuokramökkejä, mitä on saatu yhteistyön merkeissä. Ja Suomi-pubin kanssa teen yhteistyötä. Live-striimasin sieltä festareilta. Mä oon tehnyt nikotiinifirman kanssa, tai mitkä myy nikotiinipussia. Jonkun aikaa yhteistyötä, on ollut tosi tyytyväinen. Just näiden nikotiinipussien kanssa, minkä kanssa on tehnyt yhteistyötä, niin tämmönen. Saa niitä tuotteita ja Se on mulle tarkkaa, että millaisien brändien kanssa vaikka tekee sit töitä. Mun yhteistyöt on pääpiirteittäin ollut erilaisia pluskokoisten naisten vaateliikkeitä. On myös tosi tärkeää mulle, että se pysyy oman näköisenä ja sopii siihen mun ajatukseen ja siihen, niin kuin minkä ympärillä mä muutenkin tuotan sisältöä. Oikeastaan mikään taho ei lähesty meitä, vaan me joudutaan oikeastaan lähestyä muita tahoja. Kun ei ole mitään sponsoreitakaan oikein, tosi harva haluaa tehdä niitä. Että meillä on nyt niin kuin yksi sponsori tällä hetkellä. Kyllä mä haluaisin myös pystyä tienaamaan sillä somen tekemisellä, koska sitten mä pystyisin keskittyä enemmän siihen sisältöön, mitä mä teen. Ja sen ei tarvitsisi olla välttämättä niin spontaania ja se voisi olla oikeasti semmoista asiasisältöä, koska mä en tienaa siitä. Niin mä teen mitä mä pystyn, mitä mä jaksan, mihin mä kykenen. no ei tuu mieleen mitään kyllä, että minkä kanssa en haluaisi tehdä yhteistyötä. Se, mitä mä en suostu mun somessa tekemään näyttämään, on mainostaa mitään uhkapelijuttuja. Mihin en lähtisi mukaan yhteistyöhön, kasino, jotain palvelimia. Mä en tekisi yhteistyötä kasinoiden kanssa, ne lähestyy tosi paljon. En todellakaan halua kannustaa ketään niinku uhkapelaamaan. Lähisuvussa on ollut peliriippuvaisia, niin se ei tuntuisi mulle mukavalle mainostaa semmoista. Voin sanoa, että ne maksaisi kyllä varmasti paremmin kuin kukaan muu. Ja ne tarjoaa syvää rahaa siitä, 1 000 € viikossa, yksi päivitys. Jotkut 1 000 €, jotkut 5 000 €, jotkut 10 000 €. Esimerkiksi yhdestä postauksesta saattanut joku 2 tonnia niin kuin tarjota. Sitten toinen, mistä mä oon kanssa kieltäytynyt aina, on alkoholijuomat, koska en mä niinku halua sitäkään lähteä mainostaa. Mikä on epäterveellistä, päihteet, tällaiset, mikä mun mielestä on pahat päihteet. Ja sitten toinen on nikotiinipussi, sitäkin se ei haluatko markkinoida tätä, että auttaa tupakoimista eroon. No, nikotiini on nikotiini, mua ei kiinnosta. Mä en suostuisi tekemään yhteistyötä ainakaan minkään tahonkaan, jotka on millään tavalla avoimesti ainakaan niin kuin seksityötä vastaan. Viestiä tulee tosi paljon erilaisilta brändeiltä. Että oikeastaan tuntuu, että aina nämä brändit ei välttämättä edes tiedä, että millaista sisältöä tuottaa. Että sit sitä viestiä vaan laitetaan mahdollisimman monelle, jotta saadaan sit niitä vaikuttajia. Hauskimpia on ollut jotkut ilmalämpöpumppufirmat ja sit mua on naurattanut se, kun mä oon miettinyt sitä, että kuinka hyvin mä saisin sen jotenkin sopimaan mun sisältöön. Niihin en ole kyllä koskaan tarttunut ja uskon, että en kauhean helposti tartu.